meillä on uusi suunnitelma. Me tehdään tästä ilmiö. Nämä on sellaisia intohimon kysymyksiä ja mehän onnistuttiin jo 99, miksi me onnistutaan toista kertaa? Pistetään koko netti uusiksi. Katsotaan mikä toimii. Mä luulen, että kaikki. Me ollaan varmaita. Se lähtee tosta, vedän autotunen siihen. Tehty tätä pohjatyötä ja nyt me päästään niin sanotusti on the road. No, me ollaan ilmiö. Me ollaan Panterin pelastajia. Tule mukaan.